Hakeudu rauhalliseen paikkaan. Ota tämä hetki itsellesi. Asetu selin makuulle miellyttävälle alustalle. Laske jalat suoraksi. Aseta kädet vartalon sivulle, kämmenet ylöspäin. Ajattele hengitystäsi. Hengitä syvään, rauhallisesti, sisään ja ulos. Voit tuntea, miten hengitys kulkee sisään ja ulos. Voit tuntea, miten kehosi rentoutuu jokaisella rauhallisella hengitykselläsi. Kaikki on hyvin juuri nyt. Tämä hetki on sinua varten. Sulje silmäsi kevyesti. Tunne, kuinka rauhallisuus voimistuu sinussa. Vie huomio päälaellesi. Voit tuntea, miten päänahka rentoutuu ja päästät irti kaikesta jännityksestä. Kaikki kasvojen lihakset, korvien ympärys rentoutuu. Hengitä syvään. Tunne kuinka leukasi, purentalihaksesi, kielesi rentoutuu. Hengitä syvään. Pääsi tuntuu rennolta ja painavalta alustaa vasten. Hengitä syvään ja tunnet kaulanlihasten rentoutuvan ja päästävän irti kaikista kireyksistä. Rentouden tunne lisääntyy jokaisella hengitykselläsi. Ensin olkapäihin, rintakehäsi, leviten hiljalleen pitkin käsivarsiasi aina ranteisiin, kämmeniin ja sormenpäihin asti. Ihana rentouden tunne laskeutuu niskaa pitkin alas aina hartioihin, lapojen, selkärankaa pitkin alaselkään asti. Tunnet kylkiluiden välissä lihasten ja koko vatsan seudun rentoutuvan. Hengitä syvään. Tunne kuinka raukea rentous leviää lantion alueelle, pakaroihin ja lonkkiin. Leviten hiljalleen jalkoja pitkin ensin polviin, sääriin, nilkkoihin, jalkateriin, jalkapohjiin ja varpaiden kärkiin asti. Hengitä syvään ja tunnet olevasi rauhallinen, turvassa ja täysin rentoutunut. Hengitä syvään, tunne kuinka kehosi on raukea ja painava. Hengitä syvään, anna ajatusten virrata, ehkä menneeseen, ehkä tulevaan. Hengitä syvään. Juuri tällä hetkellä kaikki on hyvin. Hengitä syvään. Tunne, kuinka ajatukset ovat vain ajatuksia. Anna ajatusten tulla, mennä, kuin pilvet liikkuvalla taivaalla. Hengitä syvään. Anna mielen rauhoittua, kuin hiljalleen liikkuva poutapilvi taivaalla. Tunne, miten sydämesi syke rauhoittuu jokaisella rauhallisella uloshengityksellä. Hengitä syvään
ja rauhallisesti. Hengitä syvään, samalla laskien 3. Ulos hengittäessä anna hengityksen virrata rauhallisesti pitkään. Hengitä laskien omaan tahtiin 3. Jokaisella hengityksellä luottamus tähän hetkeen lisääntyy. Kiinnitä huomiota sisäänhengitykseesi. Laske 3. Laske ulos hengityksellä 4. Toista omaan tahtiin. Kiinnitä huomiota sisään hengitykseesi. Laske 4. Laske ulos hengityksessä 5. Toista omaan tahtiin. Kiinnitä huomiota sisään hengitykseesi. Laske 5. Ulos hengityksessä laske 6. Toista omaan tahtiin. Hengitä nyt syviä hengityksiä omaan tahtiisi. Anna hengitysäänen kuulua. Rauhallisesti sisään ja ulos. On aika palata tähän paikkaan ja aikaan. Hengitä voimakkaasti sisään ja ulos. Ja sisään ja ulos. Voit nyt liikutella varpaita ja sormia. Voit venytellä käsiäsi ja jalkojasi. Voit avata silmäsi ja tunnet herääväsi. Anna itsellesi aikaa ja voit jatkaa päivän askareita.